että meidän tulisi pyrkiä osalliksi parhaimmista armoista. Tulee pyrkiä tavoitella. Ja ajattelee, että täällä se on mielenkiintoinen, koska Raimo sitä jostain ihan kuin henkensä Raimo, että tiesi sitä asiaa, kun täällä sanotaan ensimmäinen korintolaiskirja 14. luku. Mutta tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisen lahjan, mutta varsinkin profeettomisen lahjan. Siis tavoitella rakkautta ja mä oikein sanoin sitä lisää sitä, että pyyhkiä kiihkeästi tavoittelemaan näitä henkilöitä. Kiihkeä pitää olla näissä asioissa. Niin pitäisi Jumala sanoa, Herra, sinä lupasit kerta kaikkiaan, en päästä sinua ennen kuin siunaat minua tällä. Mä en päästä irti ennen kuin tulee nämä asiat. Koska sinä olet luvannut, Herra, niin niistä mulla on oikeus ja velvollisuus pitää kiinni näistä asioista. Mä ajattelin, on jännä juttu. Mä tykkään tästä. Näistä arvoillaan on minun mieli. Mä niin kuin innostun kerta kaikilta hetkille, että vaikka pyhänkä tempasta, niin kuin Filippuksen antaa mennä, vaan mä oon heti, mä tykkään. Mä tää on semmoinen alue, joka mä oon saanut palamaan. Se on koko aika. Se on niin kuin, ja se huomaa, että miten henki alkaa jossakin asiassa puhua, niin kuin tuossa Raimoitkin. Samassa asia vihja siinä, että tämä asia, mitä me kokoonnumme täällä, meillä on jokaisella jotain annettavaa. Siksi Jumala on meitä koonnut tänne yhteen. Yksi on jalkajäsen, toinen on käsijäsen, tai mikä on vaan niin ruumissa, että meillä on erilaisia jäseniä. Kuitenkin me olemme samaa ruumista eri jäseniä. Se on kiitos Herralle. Ja mä uskon, että Jumala valmistelee nyt tätäkin joukkoa, meidän joukkoa tässä tuleviin tehtäviin. Siis kerta kaikkiaan, että kohta on satoa, sitä on todella. Täällä on kova työmäärä kohta edessä. Siksi meidän on hyvä Herra edessä olla tässä. Ja me tässä janotaan Jumala ja otamme vastaan hänen voiteluansa, hänen pyhänkensä lahjoja ja hänen armoitusta. Ja menemme eteenpäin, tartumme kiinni näihin ja asiomme näillä asioilla. Jumala on monta kertaa se sanotaan, että minä muistun sinua virittämään palavaksi se armolehan, mikä sinussa on. Ja monesti kun mä ajattelen, että mä yhtä aikaa ajattelin, että jos sä jo Herra, kun näitä, jos sä, että pitäis näitä jarrulahjat virittää tai muuta, no totta kai pitää nekin. Mutta Jumala sanoi, no minkä sinä ensin sä, kun tulit niin uskoon? No minä täytin pyhällä hengellä aloin puhua kielillä. Ahaa, Suomi täytyy sekin virittää ekana palavaksi. Miksi? Koska se on kanava, jota kautta muut virrat vuotavat. Se on alkukanava, jota mun tulee sitä käyttää. Ja se mä oon niin pyrkinyt nykyisin, että päivittäin kerta kaiken, että mä oon vaikka joku asema, joka lykkää syrjään, niin kunnes mä oon hoitanut, että mä rukoilen kielä edessä päivittäin. Etsin Herraa tällä tavoin. Ja tämä on se joukko, se on niin kuin soliselt veret, joka virtaa, se alkaa vaikuttaa elämässä. Se koko aika se menee eteenpäin. Se vaikuttaa kaikkiin muihin lahjoihin. Mä olin kerran yhden kaveri, joten kyyti, semmoinen vankilakunni tuolla Keski-Suomessa. Ja mä sanoin, että herra, tuossa kyytillä, mä kysyin, todistelin Jeesus, mutta haluaisit sä kuulla, että Jeesus kampana aistu kuntoon? No haluaisin. No hyvä, mä että no istu tuohon, mä pysäytän autolle ja rukoilen, että otat vastaan nyt Jeesuskän tuota. Ja, taikka se oli niin kuin luopinut uudistaja. Mä ajattelin, joo, mä sanoin, että samalla tiessä voit kyllä täyttää pyhällä hengellä, voi ruveta kieliä tulemaan ja semmoisia tämä tapahtumaan. Niin mä ajattelin, okei, ja sitten rukoili, Jumala voisi, otti pelauksen vasta täyttää pyhällä hengellä, se alkoi laulamaan hengessä, heti alkoi, se alkoi niin kaunit laulata, minä ajattelin, että hetkinen, mä oon ollut uskossa jo kuinka pitkä, kun olen minäkään vielä laulaa, tämmöinen, minä ihmetellen, Herra, sinähän oot, se oli armollinen kyllä näissä asioissa. Mutta se olikin sitä. Sitten Jumala antoi kysyä, että ei ollut koskaan näin kysymys siitä, että milloin sä oot, minkä aika näin ratkaisee. Mä ajattelin, Jeesko vastaan kuka hyvänsä, niin kuin heti kelvollinen näin juttuihin. Kelvollisuus tulee Jeesko vastaanottamalla. Kun ottaa Jeesko vastaan, niin on kelvollinen palvelemaan ja ottaa vastaan Jumalan siunasta voitelut lahjat. Toinen asia on kasvaa Herrassa, se on aivan toinen juttu. Mutta se, että mun kelvollinen kaikki Jumalan siunauksin Jeesuksen sovitustyön perusteella, kun mä otan Jeesus vastaan, on kelvollinen kaikkeen näin Jumalan siunauksiin. No heti on Herra sanoo, tuossa on ne, ota vastaan ja nautin niistä ja käytän niitä. Tällä tavoin mulla Jumala on tämä asia, mä oon ymmärtänyt sen. Ja se on mulle aina siunattu juttu, kun mä ajattelinkin sitä, että Jumala on niin hyvä, kun hän tiesi, että me tarvitaan näitä. Hän tietää, mitä me tarvitaan ja hän tietää, että me tarvitaan näitä Jumalan hengen apuja ja hänen hankelahjoja ja hänen läsnäoloansa, hänen voimansa. Me tarvitaan näitä. Se on niin ihmeellinen juttu, kun Raamattu sanoo, niin kun, vaikka ajatellaan niin seurakuntana, niin Raamattu sanoo, että palvelkaa toisiaan niin niillä armoilla, mitä olette saaneet Jumalan moninaisen armoina hyvinä huoneenhaltijoina. Jumala vielä henkisenkin kehuu meitä vielä. Hän on hyvinä huoneenhaltijoina. Hän luottaa meihin niin paljon, kun hän luottaa, siksi hän antaa oma henkensä. Annattekaa asiakkaan tällä hengellä. Ja se on niin sinänsä, niin se on jotenkin semmoinen, kun ajattelee, että hän tiesi, hän ei jättänyt meitä yksinä. Minihän sanoo, sanotaan siellä Efesolaiskirjassa, että
että hän nämä Kristuksen ruumiin rakentamisessa me saamme olla. Kaikki me olemme Kristuksen ruumista rakentamassa yhdessä. Pyhänkin auttaa meitä kaikessa tässä ja saamme tehdä yhdessä hänen kanssaan työtä. Ja kiitos Jumalalle. Kiitos.